Luomuklökimaistelu Kurvissa. Maistelussa Pirkka Parhaat, vaalea luomuklöki. Valmistajana Lapin Marja. Hyvää joulua! Hyvää joulun aikaa! Lämmin omena, makea, ihana, jouluinen klöki. 3,5/5. Maistuu tosi kivasti joulun mausteet. Hyvä, ihana, omenainen 4,5/5. Todella hyvä. Olisin toivonut, että kuusenkerkka maistuisi enemmän. Aika makea 4/5. Maistelussa seuraavaksi luomuruusuklöki Kaino Drinksiltä. Tämä maku on aivan huumaava. Aika mieto maku. 3,5/5. Aivan ihana ruusun tuoksu. Loistava tarjoiluehdotus. Eli kuohuviinilasiin ensin ruusun terälehtihilloa, kasen tätä ruusun terälehtiklökiä, siihen kuivaa kuohuviiniä, niin ai että aivan ihana, upean värinen ja näköinen alkumalja. 3,5/5. Luomuruusun terälehtiä ja hibiskusta sisältää ja ne maistuu molemmat. Tästä voisi ehkä tehdä semmoisen jouluisen spritsin, pisteitä 3,5/5. Seuraavaksi maistelussa Kaskein luomujuhlaklöki, sokeroimaton. Ehkä tämmöisen aikuisen maku varmasti sopii, kun on tällainen jotenkin tasapainoinen ja ei sokerinen maku. 4/5. Tämä ei tosiaan ole makea. Maistuu tosi hyvälle. Tätä voi hyvillä mielin varmasti useammankin mukin ennen joulua juoda, kun ei ole sokeria. Ja sanoisin, että 4/5. Hyvä maku. Mustaherukka maistuu tosi paljon. Mummon mehu, enemmän mausteisuutta. Kyllä kaipaisin tähän 3/5. Seuraavaksi maistelussa luomupohjan tähti klöki Lapin Marjalta. Kippis. Tosi ihana klöki. Maistuu siltä, kun klökin kuuluukin maistua. Tässä maistuu tosi hyvin kaikki nämä mausteet. Eli 4,5/5. Tykkään, että tässä on vähän rosmariinia. Täydet 5/5. Tykkään myös sitä, että tämä on niin kuin tasapainoinen sekä mausteilta että sokerilta. 5/5. No niin, tämän joulun klökikisan voittaja, pohjan tähti Lapin Marjan klöki. Ja tässä pidettiin erityisesti sitä perinteisyydestä ja sokerista ja pisteitä tuli miinusta vaille täydet 5, eli kyllä tätä kannattaa sinne pukinkonttiin nostaa.